Nyt ollaan taas marepilkille ja mä ajattelin, että tänään kokeillaan sitä perinteistä tapaa pyytää. Pistän tästä reikä läpi. Mulla on tämmöisiä lasikoituputkia. Perinteisesti on käytetty koivu tämmöistä runkoa tai jotakin muuta. Viedään se vinosti tuonne pohjaan. Tökätään sinne ja sitten tehdään semmoinen pieni ura tuohon. Eli sieltä sitten made nousee ja tulee tätä pitkin nousee. Ja se nousee tähän teltaiselle ja me voidaan tosta sitten aina ottaa niitä kyytiin, kun niitä tulee sieltä. En mä tiedä toimiiko se, mutta kokeillaan. En tiedä miten toimii, kun meillä on valot täällä, mutta katsotaan. Nyt ei ole kova pakkanen, mutta on kova tuuli. Piti vettää telttakin niin joka kulmasta ja sitten kolmella narulla vielä tuohon, niin pysyy paikallaan. Ei tehdä mitään isoa aukkoa tuohon, mutta semmonen pieni. Vähän siirretään reunaa, me saadaan tuolta. Tehdään tehdä kaksi reikää vielä viereen, tehdään vähän isompi avautus. Tuosta vähän rikotan tuon väliä. Sitten tehdään tähän kuusi reikää, ei kartan läpi asti. Ja hajotaan ne välit siitä, putsotaan. Ja sitten hajotaan tästä tämä jää, niin vesi pääsee siihen. Se on siellä. Tuli kaksi tämmöistä 2 metrin vaarutta. Piti käyttää tuolla ulkopuolella ja mä laskin sen sinne. Toivotaan, että sieltä alkaa nyt kaloja tulla jääri. Sitten jos tää käy pieneksi, niin aletaan laajentaa sitä aluetta tuonne. Saadaan kaikki ne isot matteet tänne teltan sisälle. Mukavaa se matteiden kanssa pitikin. Mä tuosta vähän levennän vielä. Varoittaa, että lentää vesi. Tätä tänne teltaiselle muutamia reikiä kokeilla, missä on parhaimman tuntunen pohoja. Miten voi käydä tämmönen tuuri? Justiinsa katkis video kamerasta ja sieltä otti made. Mulla on GoPro kuvaamassa tuossa seinällä ja kuuluu vaan 3 piippausta, kun se sammuu ja sitten näkyy kalaa luotaimessa. Kävi kiinni ja sitten se nappasi. Siinä kävi aikaisemmin jo kalaa tänään, tuossa ehkä 1,5 tuntia sitten. Olisikohan se taas ennätyskala? Mä katsoin, niin mulla oli... Se oli 800 kiloa se ennätys. Ei se ollut 2 kiloa. Katsotaan paljonko tämä on. Tää on hyvän kokoinen mun mielestä. Sehän olisi ottanut iso mässu sillä kannalla. No niin. Tiedätkö, tää on melkein 2 kiloa. Mä näytän tuossa sitten, että miten tuo nyljetään tuo made. Pyytään niitä nytten tuohon mahtuu vielä aika monta tuohon. Onko sulla muuten kallo? Sulla on tuore. No ei mulla oikein oo. Ei nuo haise mitenkään. Eikö? Ei. Haluatko nää täältä? Syö itekin vaikka. Joo, täällä on kalat ja katkaravut samassa liemessä. Mä laitan äkkiä. Mikko kerta tarjota. Tiedätkö mitä? Sä voisit muuten heittää niitä katkarapuja mitä sulla on, niin pistä tänne pussiin. Pistetään. Mutta mukava oli saa kalaa ennen sua. Vähän reilulta. Mä oon täällä ollut ennen. Mä oon ollut tunnin pitempään kuin sinä, että menee ihan niin. Oikein. Tuo laittoi joku kommenttia, että oliko kapea aiheinen jossakin Iltasanomien jutussa, että lähtee madetta nylykemään, niin koko keittiö menee remonttiin. Jotakin tämmöstä oli. Pitää näyttää sille, että miten se nyletään. Tuosta luotaimesta kysyy aika moni, että mikä tuo, niin tuo on Lowransen Elite 4-X. Olikohan vuodelta 2016. Mikähän se oli muu? Nyt on kala. Kävi yrittää. Nyt on. Onko? Yes! Yes! Mahtaakin näkyy luotain. Täällä ei näkynyt mitään. Se on tietenkin sulla sen verran kauemmana siellä. Niin. Se on hyvä kun kallaa molemmilla. Ja otti siihen vappaan mitä sä uitat paremmin. Oikean käjen vapaa. Ei sillä toista tarvitse. Ei sillä tarvitse toista. Heti kun vaihtoi tuoreet syötit, niin tuli made. Niin joo. Mulla on kato täällä jo niin vanha, että tästä ei lähde enää hajua. Ei sitä. Oikeesti pitäis olla koko ajan tuota tuoretavaraa. Paljon kello muuten oli tämä? Mä tiedän, mutta mä ajattelin, että kehittää kahvi. Se on varttia välle 5 nyt. Eikö varttia välle 6? Olisiko ollut 5 aikaa ja sitten varttia välle? Monesti ei tähän aikaan edes tultu vielä. Ei. Ja aika moni ihminen ei ole edes tullut tänne. Tänäänkään. Onko hänelle kettä? On kurkkapäikkeessä. Siinä on ikkuna. Onko siellä teltta? Olisiko siinä 3? Ei siinä yhtään tenttaa. Tuolla ne kyllä niillä on kylmä siellä. Ei. Nyt se piirtää 3 metriä tuohon syötin alle jotakin. Mutta en tiedä mitä tuo oli.
saattaa olla jotakin ohimenevää, mutta aina tekee kahvaa. On täällä jakkara. Asiallinen toinen. Meikä mä ottiin itselle yhden pullaan. Liplin hyviä kanelipullia. Lyöpä kahvi vesi lämpiämään. Lämpiä vähän tää telttakin meillä. Ei tällä niin kylmä on. Saahan sitä aina vähän lämmittää. Kovalla pakkasella näillä pullolla ei tee mitään. Äkkiä pitää sytyttää, että tällä haisee kaasu. Räjähtää pian koteltta. Kyllähän me voidaan kivenä kahvia. Me saadaan tästä jonkun verran ja tehdään tuohon jokivetteen loput. Vissu, tulee oikein hyvää kahvia, kun siellä on vähän suolaa, mineraaleja sieltä. Hetken aikaa ootella. Ja tuo voisi melkein polttaa tuon kaasun pois, lämpiä tuon telttasemalla. Tää on taas tätä, että siinä kohta sitten taas tullaan joku kala ja kun tuota mä aina mietin, että mihin ne menneekö ne tästä ui ohi. Meidän pitäisi mennä sinne pilikkiin, missä ne on nyt. Hei, täällä kehuu vesi. Tää se on hyvä. Nostetaan tuo tuonne ja annetaan se hetki olla siinä. Pistetään tuoretta syötteen, niin saan kaloja. Ei jaksa tänään olla iltaa asti, jos ei tuu mitään. Eikö ole samaa pilikkiä niin tehokkaasti? Puolen tunnin päästä poistaa. No ei, sittenkö kahvia enää oo? No se. On sitten niin, että yhtäkkiä ne taas mönkii. Oo. Se on vähän niinku ongelma tässä, että pitäis olla valmiina koko ajan. Mm. Ensi kerran kun joku istuu näillä reijillä, niin laittaa teltaa siitä. Ai, jätkä tuli tänne teltaa sitten. Tekee reijällä tää jakkara ja muut valaa, miksi te kassaa teltaa tuonne, sitten nostaa teltaa ja astuu siis. Moro. Mitä näin tällä miettii, että se on? Tää oli tämmönen... No, on meillä kahvi. Nyt joku kahvi tauko tässä. Hai se, no mulla on täällä maitoa. Saat on kohtoa. Pistän tätä, kun mä oon tänne kato laittanut. Sulla on miksit siellä. No, tässä on oikeastaan pelkkää punaista. Ei oo niin hyvä kuin viimeksi, kun mulla ei ottaa kermaa, mutta mä pärjään tällä. No otaa. Ei minä, kato, kun menee kylmäksi. Ei tarkoita, että minä ottaisin sitä, mutta mä vaan sanoin sen. Ota tässä. No mulla on tossa ton pulla, mä syön tuo eka. Ottaa, mutta tässä saa ottaa. Lidlin herkkupulla. Nyt vois vaikka tulla kaloja, kun meillä on kahvia tässä. Ja... Hei, mä otan lisää kahvia. Keitään lisää sitä sitten. Mm. Hei, nyt on kala. Miksei ottanut? Ihan varmasti oli. Onko mulla syötit mukaan mennyt? Oppa. Onko siellä? Eikä näkynyt luokamassa. Oi. Kato, aika vaalia. Näihin verrattuna. Se meni sinne sitten. Hei, siellä on vielä. Siellä on vielä. Täällä. No oli vähän pienempiä. En mä ois noita halunnut. Mehän kannattaa kattilaa heittää sinne. Näin siinä taas kävi, että kun mä lähden sun kanssa pilikille, niin sä saat enemmän kaloja kuin mä. Mutta mulla on kyllä isompi vielä, että ei tässä... Ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää vielä, että sä et oo isoa saanut. Aika jännä, että tulen pärähtää yhtä aikaa. Ne tuli tuolla. Ei oo tuolla, nuitihiä ei oo sattunut. Paitsi on siellä toisessa paikassa. Hauska niin vaaleita nuihin näin. Tuo varmaan uros tuo yksi, kun on niin laiha. Kyllä se vähän tämä kahvi auttoi kuitenkin. Auttoi heti niin kuin se leikästi. Meillä on pannu täynnä kahvia ja mukissa on kahvia ja... Yhtäkkiä tulee kaksi kallaa ja... Se kävi täällä ensin jotakin, mutta se meni sinne sitten. Ammattilaisen vinkki. Susta tulee aina ammattilainen, kun sä saat kaloja ja sitten toisella reissulla sä et saa mitään, niin unohtuu ne ammattilaisuudet. Lohenpyynnissä, että aina kun joku saa lohen, niin siitä tulee heti ammattilainen, niin se menee neuvoa muita, että millä tulli ja mihin kannattaa heittää. Ja... Se on heti pätevä, kun sattuu onnistua. Se on niin pätevä heti se kaveri, kelle se tuurilohi on tullut. Se on heti seisomassa joku vieressä ja osoittaa sitä tarkkaa kohtaa, mistä ne tulee. Makiako, tässä pilikitään ja saunataan samalla. Ei ole kauhean kovat nämä löylyt, mutta... Se ei näkynyt ollenkaan tossa. Mutta yksi asia. Joka reissu... Tänä vuonna, niin isoin kala on tullut eka. On, niin silloin on. Mä sanoin. Niin isoin kala tulee ensin. Niin oli, joo, oli. Ja sen jälkeen tulee jotain pieniä.
Ei ne nyt oikeesti silti tuu, kun kalaa tunnissa on keskimäärin. Niin ei. Siis aika vähän loppupeleissä. Ei niitä paljon tuu. Varmasti olisi parempikin paikka. Niin näitä sä oot ehtinyt kyllä. 27. En mä tiedä kuinka paljon niitä sitten... No eikö niitä juttuja kuulu? No. Paljonko ne saa sieltä kalajoiltakin silloin? No eikö ne 20 saa tai... Niin. On se vielä... Siihen on vielä matka. Täällä tulee tiekko kylmä nyt, kun sammutettiin tuolla. Niin kyllä se vähän vaikuttaa sen. Vaikutti se. Eihän tämmöisessä, kun menee pakkasen puolelle pilikin hommissa, niin eihän tällä voi olla. Ei. Pakko laittaa päälle. Niin, urheilu. Niin, mutta jos sulla on sukset, niin miksi et hiihtäis? No niin. Niin. Kohta se, mikä sen taas mutta on. Mutta kyllä nyt olisi silti hauska nostaa, kun ne on niin isoja kuitenkin. No. Yleensä ja sitten kun jossakin hauen ismeten hommassa, kun se on vähän semmonen, sä et saa, sitä ei tärppiäkään ei tunne siinä. Vähän se ei väsyyttää, mutta tuo tärppi on. No ei se ole kova tärppi monesti, se on vähän semmonen... Vähän ne mutuu. Niin, että no onko siellä ja sitten siellä mutuu. Se vaan muuttuu painavaksi. Niin. Tiedätkö mikä muuttuu kohta painavaksi? Siellä on kala. Miksi se ei ota kiinni? Miksi ne ei tuu tuota keppiä pitkin ylös? Niin on sekin vielä. En oo sinut katsota, onko tuossa käynyt kaloja. Mut miks pohja nousee yhtäkkiä? Kato, me saatais vielä pari kallaa, kun otettais kahvit. Tämähän tuota niin. Hävittää, alkoi täällä valot himmenemään, mutta kun sitä tuijottaa tuo luotainta koko ajan, se niin kirkastuu, että se... Mulla alkaa luotainesta hyötyä akku. Sitten kun mulla on luotainesta loppuu akku, niin mä lähden pois. Kello on 8, vois lähteä kotiin nytte. Kaveri lähti justiinsa tuossa. Voisiko sitä itekin lähteä? Mä sain tuon yhden kalan nyt ja kaveri sai 3. Voitais seuraavana nylkiä tuon made. Tulin tähän kotipihalle nyt ja nykäsin teltan tähän pystyyn. Mulla loppui akku tuossa jäällä ja pistin uuden akun näihin valoihin, niin nyt nähdään hyvin täällä teltassa. Ja, se tikkuviritys, mikä meni jäälle, se ei toiminut. Sieltä ei tullut yhtään kallaa. Ehkä merellä voisi olla parempi. Täytyy merellä joskus kokeilla sitä ja laittaa se niinku yöajaksi sinne ja seuraavana päivänä käydä kokemassa se. Elikkä mä oon pistänyt tuosta matteen leuan läpi tommosen koukun. Ja tää menee nyt sillä tavalla, että kun mä ripustan tää, niin tää maha tulee niinku minun päin, niin mulla on helppo perkata tämä. Ja sä voit tää laittaa tiskikaappiin, sillä että sulla on allas, pesuallas, tuo keittiöallas sinne alla. Tai sitten pihalla tehdä, tai sitten kun lähdet pilikiltä, niin pistät johonkin puuhun roikkumaan ja veät sen nahan pois jo siellä. Se onnistuu ihan miten vaan. Tähän pilikkiteltaan ei voi laittaa roikkumaan, tähän tulee aika kova veto nyt, kun me nyletään se. Jos me laitetaan tuonne kattoon roikkumaan, niin tää on läjässä tää teltta. Nyt me tarvitaan terävä puukko ja nipeksit ja näillä me pärjätään oikein hyvin. Monet käyttää madekkeet osaa myöskin pää, mutta ei me oteta sitä. Vedetään tuosta vaan nuo lihat talteen. Sillä on kuitenkin selkärankaa nämä, niin sieltä tulee vähän makua. Eli tuosta evien yläpuolelta vedetään tämmönen viilto. Se saa sen lihaa tulla sieltä näkyville. Tää on vähän jäässä tää kalaa, niin pitää pikkusen käyttää voimaa. Vähän sotketaan kättä. Toisella kädellä kosketaan tähän kalloon. Sitten tuolta niskapuolelta vielä. Olisiko se hyvä? Sitten pihdit käteen. Tuosta nahan reunasta kiinni. Tämä vähän lähtee huonosti alakuun, kun se on pikkusen jäässä, mutta se tuosta lähtee sitten. Vedetään tuosta vähän eri puolilta vedetään ja nyt kun se roikkuu meillä tuolla ylhäällä, niin tää on sillä tavalla vähän helpompaa, että sitä ei oo sitä sotkua pitkin keittiötä. No perinteisesti on sitä limaa ja pyöritelty paperia ja kaikenlaista, niin tässä se lähtee nyt aika nätisti. Nyt jos meillä on tiskiallasta sen alapuolella, niin ei muuta kuin kädellä painaa tosta. Ja se on nahkariekalle, se on siellä altaassa. Tässä näkyy nyt aika hyvin, kun tuo mahalinjassa nuo lihat lähtee. Tavallaan tämä lähtee tonne ja tuo tonne. Tuosta keskeltä tuo nahka on tosi ohut. Siitä ei paljon tarvi puukon kärellä tökkiä, niin se saahan tuo mahakalvo tuosta halaki. Tuolta otetaan tuosta evän alta. Ja toiselle puolelle sama.
Nyt meillä on siinä sisälmykset, eli jos me halutaan ottaa tuosta vaikka maksa talteen, niin nehän lähtee kaikki tuosta. Vedetään tuolta kurkun takkaa, missä alkaa tuo mahalaukku, niin näin. Ja se kuvitellaan, että meillä on allas tässä alapuolella, niin ne valluu sinne pesualtaaseen kaikki suoraan. Siihen voidaan laittaa vähän astia, jos me halutaan kerätä sieltä mätitalteen tai mateen maksa. Monet syö tämän maksankin, mutta mä en oo siihen vielä lähtenyt. Nyt tänne ei jää oikeastaan mitään tänne mahan puolelle, että se saadaan niinku kerralla tyhjäksi. Tuosta kun leikataan puukolla, niin ne on kaikki siellä ja ei tarvitse koko keittiötä sitten siivota. Ja tää on helppo puhistaa tästä. Nyt kun me ei ole sanomalehissä paljon pyöritelty, niin sitä ei tarvitse sillä lailla alkaa pesemäänkään kovin kauheasti. Tässä on sitten selkäevää tällä puolella ja mahaevää teki tuolla puolella. Niin tämä lähtee sillä tavalla, että otan tuolta alhaalta kiinni. Tässä ei välttämättä kannata kovin terävää veitä käyttää. Se lähtee tuosta oikeastaan vetämällä. Tuonne jäi lyhyt pätkä tuonne ylös. Viiletään molemmin puolin, se lähtee sieltä. Otetaan tuo evä pois sitten ja aletaan lyömään sitä tuonne pataan. Mut siinäpä se oikeastaan on ja tuolta voidaan katkaista tuosta niskan takkaa. Se olisi melkein hyvät sakset paremmat kuin puukko. Siinä jää meillä pää ja tuossa on sitten roikkuu tuo lihakentti. Mä käyn sisältä hakkeen jonkun astia ja mä pistän tuon siihen. Ja huomenna sitten ennen kuin laitan keittoon se, niin pestään se. Tää on helppo nylkiä näin, kun se roikkuu. On sitten, jos sulla on pöydällä sehän, sulla on kahdesta kohtaa kiinni, sä vedät tavallaan eri suuntiin. Niin, sitten se vähän lipsuu siinä. Ja sitten, kun sä otat nahkan pois ja sulla on kalat ollut siinä sanomalehtien päällä, niin sitten se on sitä matteen limmaa täynnä tuo lihan pinta. Niin en mä tiedä, onko se hyvä, mutta näin se on ainakin ollut hyvä. Nämä eväät, mitä tänne jää, niin nämä voi siinä vaiheessa irrotella, kun lyö pataan sen. Eikä kannata käyttää liian terävää veistä. Siinä pitää ottaa tuosta tavalla evästä kiinni ja peukalolla painaa. Lähtee tuolta, mutta se on vähän liian terävän puukon kanssa pelottaa tuo, että se on pian peukalossa tuo pere. Täällähän on nyt nämä mätipussit ja nämä voitaisiin katsoa, että minkälaista tämä mäti on täällä. Että onko tässä nyt kutu lähelläkään. Nämähän ne olisi herkkua, aika moni syö nämäkin. Mä en ole vielä ikinä maistanut. Sen kerran mitä mä mätiä on itse syönyt, niin en tykännyt. Mutta ei tämä nyt mitenkään erityisen juoksevaa vielä ole. Että kylläkään ne ottaa syöttiin vielä jonkun aikaa. Sitten kun niillä on kutu päällä, niin ne ei enää syöttiin ole. Mä vein matteen sisälle ja ei siinä kauheasti muualla ole sotkua kuin siinä alapuolella. Eli jos meillä on pesuvallas tässä, niin ne olisi kaikki siellä. Joo, madekkeitot on keitetty. Eilen tein tuossa madekkeittoa ison kattilallisen ja nyt vähän lämmitin mikrossa tuota. Eli siinä on tillit, porkkanat ja kaikki muut mitä on. Tässä tulee kokkailuvideo, ei justiin tämän keiton, mutta ihan samalla reseptillä tulee Paitsin kanavalle ensi viikolla. Niin, se tulee sitten siellä kokkaillaan madekeittoa. Sitten on jotenkin jälkiunileipää. Jälkiuni ruisleipää olisi jotenkin ollut parempaa, mutta sen testaillaan tämmöistä jälkiuni kauraleipää. Ja kannattaa lähteä madepilikille nyt, jos yhtään madepilikitä kiinnostaa. Nyt on nolla keli ainakin Oulussa ja huomenna on uuskuu, eikö täyskuu. Ja kalakalenterin mukaan pitäisi kala olla syönnillä. Eli nyt olisi vähän niinku kaksi asiaa jo semmoista, miksi huomenna kannattaisi lähteä madepilikille tai alakuviikosta. Sitten vielä pitäisi olla paikka ja syötit, niin siinäpä ei muuta tarvitse. Mä mietin tuossa, kun meillä on ollut katkarapuja ja sitten näitä kalanpalasia siinä, että se kala on ehkä semmoinen, mikä tuo vahvemmin semmoista hajua. Pitäisi tehdä joku semmoinen hajupussi puottaa sinne pohoon. Ja varsinkin jos ollaan tämmöisellä paikalla, missä ei paljon virtaa, niin tiputtaisi semmoisen vähän murskaa sitä kalaa ja tiputtaisi semmoisen kasaan sinne pohojaan, niin sitten ne tulisi ne matteet siihen. Tuijottelee mun varikset, hyppii tuossa puussa. Niin. Spessusta sen verran, että spessu tulee ensi viikolla. En vielä ihan täysin varmaan välttämättä tiedä mikä se on, mutta katsotaan se sitten mikä se video tulee olemaan. Spessunahan saa tehdä kuitenkin mitä vaan, mutta siinä oli pelejä ehdoteltu ja sitten oli madepilikintäkin spessuna ehdotettu, mutta tätä nyt on tullut jo kaksi videota putkeen, niin ei ehkä spessuna ei sitten laita. Paitsi matteenpilikintään meillä on ehkä uusi semmoinen systeemi, mitä me testataan. Tuossa kun lähdettiin pilikiltä nyt ja
laskettiin lamppu sinne VL, niin hoksattiin, että tämä on niin kuin madepilkintä myös näköpilkintinä ihan täysin mahdollista periaatteessa. En tiedä, miten ne pelkää sitä valoa. Mutta ainakaan teltassa ne ei ole pelännyt sitä, kun meillä on täysin valaistu ollut kaikki siellä, niin silti ollaan saatu kaloja, niin ei sillä, ole, ei sillä valolla ole mitään tekemistä sen kanssa. Jos se valo vähän karkottaakin kaloja, niin kuin ihan paljon olisi saatu sitten, jos meillä ei olisi ollut valoja. Sitä en tiedä. Mutta ihan huolettavaa valot päälle, jos ottaa madepilkille. Kyllä kai se kestää sen. Kun sitäkin puhutaan, että no made on valoarka kala, koska se lähtee pimeällä niin kuin liikkeelle. No, jossakinhan se made aina on. Pitäisikö mennä valosaan aikaan pilkkiin sinne, missä se made on silloin, kun se ei vielä ole liikkeellä niin sanotusti. Eli se, missä sen valosaan ajan viettää, niin pitäisikö se mennä sitten sinne pilkkiin. Jos siellä on joku kalabiologi, joka on seurannut sitä matte-elämää niin kuin suurennuslasilla lähietäisyydeltä, niin kirjoita kommentteihin, että miten se made liikkuu. Että miksi se on missäkin ja missä se on silloin päivässä aikaa. Sitä kyllä päivälläkin pilikitään sitä madetta, että sekin on ihan legendaa, että se ei päivällä ottaisi. Hyvin hankala mennä sanomaan, mutta siitä ainakin helppo sanoa, että tämä on kyllä hyvä tämä madekeitto, että kannattaa tehdä madekeittoa. Sitä katiskahommaa voitaisiin merellä testata vielä jossakin vaiheessa. Mulla on yksi paikka, madepaikka Tiiosa tuossa. Se on aika lähellä tämä ahvenpilikkipaikka, missä mä käynyt ahventa pilikki. Siitä ainakin verkkomiehet on paljon saanut matteita. Noita rautalankan katiskoja mä en pidä talven aikana enää. Se on vähän, ne pitäisi olla niin paljon paremmalla paikalla ne katiskat, että sieltä tulisi kallaa. Ja sitten niitä pitäisi käydä kokemus aina välillä ja se on vähän semmoinen, että no, se eiköhän se ole nähty vähän niin kuin tälle talvelle. Mulla viime kesänäkin oli katiska tuolla joessa jonkun aikaa ja kyllästyi siihen, että sitä pitää vähän kuitenkin huoltaa sitä katiskaa sillä tavalla, että sinne pitäisi vähän laittaa ruokaa ja sitä pitäisi käydä mielellään vaikka joka päivä katsomassa, että mitä sinne on mennyt. Mutta mä söin nämä ruuat loppu ja palataan ensi kerralla ja ensi viikolla tulee spessu. Ensi viikolla palataan sitten ja kiitoksia ja palataan ja moi.